Tervetuloa taas kerran Sivarlin ja Deadliest Warriorin pariin. Katsotaanpas mitä me saamme aikaiseksi samurailla, minkä mä tosta ainoastaan näköjään pystyin ottamaan. Turn Torrents on. Mitä helkotti sää hommat? Toi vaan niinkö juoksee kohti omia ja huitoa miekalla. Okei, käyhän se niinkin. Oi shakti, se on populaa. Haluan kerrankin olla vähän jouseampi. Noin, mennään sitten vaan ryhmärämään mukaan. Täällä on kyllä melekonen. Mä haluan sun pään. Pää pois. Ei lähtenyt. Aa, ryhmärämä meni pieleen. A samurai, even while hungry, with his toothpick. Okei, sori, että meni hyvin hiljaisuus, mutta tämä peli on vähän ongelmallinen yhtä aikaa puhua ja keskustellaan kumminkin tällaista toimintaa, näistä ehkä saa jotakin koosteita enemmän aikaiseksi joku hienon toiminta-action musiikin kanssa, mutta kumminkin beta-peli on aina hyvä vähän tällainen esitellä. Jos tykkäätte samuraista ninjasta tai piraateista, niin tämä on teille erinomainen lisäosa ostajastella Sivarli. Ai. Alkan sä enimi, ja se on aika kuseessa. Ammuta omaa! Ei osuttu edes siihen. Tää on tosi ärsyttävä peli sinällänsä tälle, että nää mapit on vähän turhaan isoja tällaisen pienille porukalle. Pitäis olla vähän sellainen CSN tyyli, että mappi kootuu aika pieniä, että vähän enemmän toimintaa. Samurailaamamme juoksee täällä äijien perässä. Hirveä samurai ja äijälaama jahtaa. Me ei niinkö jahata yhtään äijää täällä oikeesti. Tää on varmasti tylsää kahtottava. Kustomaanpas hahmolle vaikka vähän tollanen ase. Toi! Tuossa olisi mun mieleen. Ja katsotaan myös Secondary seuraavan pelin vaikka myös Bow. Noi. Seuraavalla kerralla vähän tulla erinäköisellä hahmolla mukaan. Jos me nyt sahais vihu jostakin kiinni. Hei, vihulliset varmaan on tuolla sinisessä päin. Minäpäs seurataanpa sinistä väriä tällä kartalla. Ja nää on kyllä aivan uskomattoman näköisiä nää rakennukset, täytyy kyllä sanoa. Mä näen vihollisen, mutta kun se juoksee karkuun, niin Samurai Sar Victor, se ei mä tonne sampua ketään! Aha. Join the game! Someone won the game. Joku voitti pelin. Ja se on ollut itsestään selvä, että joku voitti pelin. Text field. Kyllä huomaat, on täysin beta vielä. Join the game! Ihan oikeesti. Mä ymmärrän, että sinä olet beta-peli, mutta tää olis kiva, kun sä toimisit. No niin, tulihan sieltä. Fordes Garden, älä sano, että samaa mappia koko ajan jynketään nyt. No, älkö sillä väliä, saahan tälle videota kumminkin. Okei. Okay. Hei, nyt meillä on enemmän vaihtoehtoja. Me halutaan olla knight. Me testataan knightit. Me halutaan varsiousi. Me halutaan sut sekondariksi ja kunnon kahdenkään miekkä ensimmäiseksi. Vai olisiko tuo parempi? Mä oon aina tykännyt näistä pitkistä aseista. No ja soinnotaanpa peli. Wow. Multiple team deathmatch. Pink tiimi. Yes! Tuo lähti just käsi irti. Eikö me voi oikeesti vaihtaa muuta? Eko ase ja tou toiseksi. Mitä vittua? Nää spawnaa ihan randomisti, soriko kiroo, mutta mun pelit ei ole yleensä lapsille katsottava. Ja sekondariksi mä haluun bowl. No vähän erilailla järjestelmä kummiskin. Noi on varmaan omia toivon mukaan. Ees välillä jos nähtäis omiikin. No varmaan nää millä on liput sun muut päällä, niin me nähdään nämä. Tää on niinku näin. Multiple team smatchi. Tää on ihan hauskaa hupia tällainenkin pelailu sinällänsä, kun me nyt löytäis niitä saakotin vihollisia ilman, että ne murhaa meitä henkilöitä.
Ninjoja! Jee! Knightti vastaan ninja, mitäköhän? Älä nyt juokse perkele karkuun, meillä on matsi keske. Miksi mulla on 2 näitä aseita? Ei mulla on mitään mahdollisuuksia vastaan ninjoja. Onpas. Hei, mä en todellakaan ottanut tota asetta viimeksi. Noi. Mulla on nyt täällä bow. On, hieno. Thanks, kaveri! Okei, viikinkejä! Ai! Ai! Nää on vähän hitaatakana naitit näihin muihin verrattuna kyllä. Huono valinta, huono valinta. Tämä on kyllä niitä matseja, missä ei kyllä tulla peliä, missä ei tulla ikinä knightia pelaamaan. Mä mennään enemmän sinne peruun. Omaat löi muu. Oi, saatiin tappokin sit. Huhu. Onko meillä mitään pikku miekkoja täällä valittuna? Ei oo. Knightti näkee on 2 miekällä hias. Ois ollut kiva olla vähän nopeampi hahmolua. Pitää vähän tutkia mitä nää hahmolua. Nää eri niinku maa soturityypit tarkoittaa. Ai saatana. Ai. Mihin mä kuolin? Tip Valdamaken. Toi oli jo uusi tässäkin pelissä. Osuttiinko me siihen? Ei varmaankaan. Mutta joo, tää siis tällaista peliä tulee aina muutama jakso nauhoittelen tätä teille. Sorry, tapanko mä oman? Vai tappaako tuo se? Mä tulin just sopivasti. Mä pistin tuon miekossa veren näkymisen mahdollisimman pitkään armorissa sun muissa. No on kiva kuunnella tuota huutoa kyllä, tää melkoista sotaa. Mä haluan tietää oikeesti päät, mihin te juokset. Jenga tarha, rauhan tarhassa täydet toistui. Kolme jätkää vasta yksi ninja, et on varmasti tappaa mut. Ei tullu edes pistetä, ei saa edes yhtä osumaa siihen. Aaaaaah! Meillä on oikeesti noissa boss, joka yks... Aaaaaah! Uff! Ah! Uff! Ah! Uff! Hirveitä! Tää kuulostaa heiltäkin huonolta pornoleffalta tää peli. Okei, toi ei ollu ehkä ihan sopiva lausus. I can say enemies! Satan soldiers, wife injury! Teki tuplaa tapan tappaa omaa ja... Au! Multiple Team Deathmatch, otetaan tämä matsi ainakin tästä loppuun asti. Saan teillä vähän videoa, katsotaan pitääkö mun leikata tätä 2 osaa, että miten pitkään tää kestää näin yks matsi. Tää on ihan hauskaa hupi tällänen välillä miekka hippailukin kaikki ammuskelupeliin joukossa ja tällänen. Perusosahan oli melko super suosittu. Mä näin tästä pikkusen... Kattakaa vähän mitä lyötte! Näin siis E3:lta tästä vähän videota, siinä oli nuo... En muista, oliko se Gude, pääsikö haastattelemaan tätä pelin tekijää. Siis Gude Voldervisti. Okei, viikinkiä vasta. No, meillä on jotakin... Ai! I lost my head! Siis mihin mä jätinkään? Siis tää on just tällaista vähän pientä hupia tämmönen peli. Mulla on kevä. Älä nyt perkele karkuun juoksi. Oho, me löytiin sitten se 2 koko jätkä näköjään. Aina vaan, että se meni kaulan kohdalta. Tää peli vähän tarvii tällaista
vähän vielä lisää verisyyttä. Sillä tapetaan omiakin näköjään, kun kattelee tota Deathmessakea. Nyt kyllä pitkäaikaa Sivarliin pelannut. Tää kyllä hommata äkkiä näitä videota, että tää saa sitä perus ite emo-peliäkin pelata kyllä välillä. Mä näen ninjoja ja merkkareita. Au! Musta tuli juuri päätä lyhyempi. Oikeesti, eikö meillä ole mitään muuta? Huija on ehkä tommonen ainoa vähän nopeampi ase. Ja otetaanpa heittoveitteet. Näin. Seuraavan tullaan vähän eri tavalla. Otetaan nuija. Ollaan nuija! Nuijitaan vastusta, oho. Äläs karkappa jo mihin. Hei, ninjat ei juokse karkuun! Mä tiedän mikä... Aaaaaa! Mä sain tapon! Tää peli... Ai saako, tätä pitää niinku reloadatakin eriks? Flintlocki merirosvalla voi olla aika hyvä ase sinällään. Oi, sori! Mä en just tapoin omaa ja sain miinus 50. Apuva! Vorta Empire kuluva! Nyt mennään nuijalla. Ollaan kunnon nuijapäitä. Miten me tottiin toiseksi? Heittoveitset. Onkohan näistä mitään hyötyä oikeesti näistä heittoveitsistä? Kohta testataan nekin. Kun me löytäis... Mikä ihmeen lakipiikki tuo? Noniin, saatiin ku... Ai! Jätkät tuli ja nuijin mut hengiltä. Oliko mulla oikeesti kirveskin tossa päässä? Ai! Mä jahtaan hei tätä jatka, tapetaan se porukalla. Hei, nyt rupes päähän. Anoi! Anoi! Noniin, menipä sitten sammuttaa vahingossa nauhoituksen. Hienoa. Toivottavasti mä nyt nauhoittanut tätä mun ekaa peliä, sehän ekaa peliä. Oops! Fucking... Viikinki vastaan Sparta. Vikings are the victorious. Eli me ei voitettu. Tähän onkin hyvä lopettaa. Meillä on samuraita ja niin joo ja mun pää puuttuu. Neli sanoo moikka moi. Nähdään seuraavan videon parissa. Au! Katsotaan backia puhumushahmoa. Knight, Ninja, Piraatti. Vikingi meillä kokeiltu. Viikingillä. Ehkä se olikin viikinkiä se kahdella miekalla. Hei, onko mulla kahdella kirveellä mahdollista? Ei. Ei. Mä haluan olla oikein stereotyyppinen. Ui, iso vasara. Damage. Pikku kirves. Ei me haluta miekka toiskasassa. We have a big ots. Aaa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 
Mutta älkää välittäkö. Ups! Hei, pystykö mä... Lakaako meidän nettiyhteys vai lakaako tää peli? Aaaa! Mut tapettiin! Aaaa, mutta nyt tää on hyvä lopettaa tähän tämä video ja katso mitä me saadaan aikaiseksi. Nähdään seuraavalla kerralla.